Pieksäjärveä. Katsokaa minua. Miksi mä noin sanoin? Katsokaa Pieksäjärveä, katsokaa minua. Mutta anyway. Itse kun mä voisin näyttää teille tämän puhelimeen, millä mä kuvaan. Siis tää on ihan sikasiisti ja makea puhelin. Ja tässä on hirveästi koristeita. Tässä eessä on tommonen koriste. Ja musta on kiva koristella paikkoja. Hitto kun mä sönkötän. Ja mä laitoin lisäkkeet tänä aamuna päähän, koska oli vähän tylsää. Sitten mä laitoin vähän meikkiä. En tiedä näkyykö. Ja täällä on aika kurainen keli. Kuraa täynnä. En tykkää. Hyi liejua. Tai mitä lienee. Mut mä en ymmärrä, miksi mä alussa sanoin tolle, että katsokaa Pieksäjärveä, katsokaa minua. Katsokaa, että ihanaa maisemaa. Eikö olekin kaunista ja upeaa. Mutta mä haluan kertoa teille, missä mä oon työharjoittelussa, mutta mä en kerro sen työharjoittelupaikan nimeä, mutta se on Kirpputori. Ja se sijaitsee täällä Pieksämäellä, mutta en kerro sen Kirpputorin nimeä. Mutta anyway, sinne mä oon nyt menossa. Mä oon siellä vielä tämän ja huomisen työharjoittelussa. Perjantaina mulla on vapaata. Ja kun katsoin tonne taakse, että onko siellä joku pyöräilijä, kuului semmonen ääni. Ei siellä ollut ketään. Mulla on harhoja näköjään. Omanlaisia harhoja. Mutta katsokaa nyt tietä. Hyi saakeli. Hirveän kurasta. Ja tuolla on nukkekoti. Katsokaa sinne. Näettekö kunnolla nukkekotia? Ette varmaan näe, mutta tuolla se on. Anyway. Mutta mä ajattelin tehdä tämmösen lyhyen videon, koska mä en jaksa tehdä pitkiä videoita, koska niissä menee ikuisuus editoidessa. Ja mä en hirveästi editoi mun videoita, koska mä en jaksa editoida. Niin tässä editoidessa voi mennä tosiaankin monta tuntia. Ja mä en jaksa vaivata itteeni sillä. Mutta teidän takia mä haluaisin tehdä sen. Ja kohta ollaan terveyskeskuksen kohdalla. Ihana kävellä tässä liejuisessa maastossa. Mutta ei tässä muuta. Hyvää päivänjatkoa teille kaikille ja olkaa reippaat ja iloisia missä tahansa olettekin. Moi moi!